first time to Finland this summer. 80,000 tickets. Sold out 2 hours. 80,000. Very big concert. It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. Oh, oh, oh. No niin, hyvää iltaa vaan kaikille meidänkin puolestamme. Toivottavasti saatte selvää, mulla on ollut vähän käheltä äänessä viime aikoina. Mutta mä voin varmasti puhua kaikkien tanssijoiden puolesta, kun mä sanon, että on ihan sydäntä lämmittää nähdä näin monta täällä. Suuret kiitokset, että olette tulleet paikalle. Ilman teitä tää tunnelma olisi varmasti jokseenkin lattea. Vaikkakin, kuten ehkä tuosta edellisestä tanssista huomasitte, niin meillä vanhoilla on ihan mahtava porukka ja yhteishenki. Kaikki on tosi positiivisia ja energisiä ja se tarttuu väkisinkin ympärillä oleviin. Mä haluan kiittää sitten myös meidän tukijoita. Mä oon vähän hengästynyt, kun mä tanssin niin antauksella. Suuri kiitos Tiinan kotiruualle. Tuolla on antimia pöydässä ja Tiinan kotiruoka on auttanut niiden hankkimisessa. Sitten suuret kiitokset kaikille ykkösluokkalaisille. Ne on auttanut meitä tämän juhlan järjestämisessä, juontamisessa ja sitten musiikkihommissa. Näette sitten, niillä on bändi täällä kasassa yhteistanssiin. Suuri kiitos myös opettajille. Ensinnäkin liikuntaopettajille, Katille ja JP:lle. Ilman niitä näitä tansseja ei olisi saatu kasvamaan. Ja sitten suuri kiitos meidän luokkien ryhmänohjaajille, Markku Sumellekselle, Sirkka Nikkaselle ja Matti Tuomelle. Ihan hirveät kiitokset. Ne on auttanut meitä kaikessa. Sitten suuri kiitos myös Jukka Kuusistolle. Se on tämän liikuntatalon toiminnanjohtaja ja se on auttanut meitä tämän tilan saamisessa ja se on ollut tosi myötämieleinen kaikissa meidän ehdotuksissa. Sitten suuri kiitos myös musiikkimodelle näistä hienoista valaistuksista. Nämä tuo aika mukavan tunnelman tänne. Sitten vielä lopuksi niin toivottavasti